Energy Drink and Gum. Yhteistyössä Rajala Pro Shop. Klikkaa plus.fi. Lamborghini Supertrofeon kuljettajien kausi päättyi Malesian Sepangin radalla ajettuun World Finaliin. Kisaviikonloppu keräsi yhteen kaikki Pohjois-Amerikan, Aasian ja Euroopan sarjan kuljettajat, yhteensä lähes 40 autokuntaa. Mukana oli myös Suomen Mikko Eskelinen, joka urakoi viikonlopun aikana kaikkiaan 4 kisalähtöä. Euroopan sarjan viimeinen osakilpailu ajettiin Sepangissa perjantaina, mutta viikonloppu jatkui lauantaina World Finalin aika-ajolla ja sunnuntaina 2 kisalähdöllä. Odotukset World Finaliin suomalaisella olivat korkealla. Eskelinen sijoittui Euroopan sarjassa loppupisteessä parinsa Dimitri Engelbertin kanssa 4. ja vauhti oli kohdillaan jo ennen World Finalin aika-ajoa. Rata ei ennestään ollut Eskelisille tuttu, joka toi oman haasteensa kisaviikonloppuun. Ennen viikonlopun tapahtumia lähdetään Mikon autokunnan mukaan tutustumaan Sepangin rataan. Tältä näyttää tuo Sepangin 5,5 kilometrin ratakierros kuljettajan silmin. Pääsuoralle käännytään hitaasta vasemmasta mutkasta, joka ajetaan kakkosvaihteella reippaasti alle 100 kilometriä tunnissa, ja sen jälkeen kiihdytetään tänne pääsuoran päähän vitosvaihteella ja vauhti nousee aina 250 kilometriin tunnissa. Tämän jälkeen edessä on hitaat ykkös- ja kakkosmutka. Ensin oikea, sen jälkeen vasen, ja nämä ajetaan reippaasti alle 100 kilometriä tunnissa. Kakkosmutkasta ulostulo on äärimmäisen tärkeää tähän pitkään oikeaan, jotta päästään kiihdyttämään hyvällä vauhdilla tuonne suoralle aina vitosvaihteelle saakka, ja vauhti nousee reippaaseen 220 kilometriin tunnissa tähän jarrutukseen. Nelosmutka ajetaan kakkosvaihteella, vauhti putoaa jälleen tuonne alle 100 kilometriin tunnissa, ja sen jälkeen on edessä suht nopeat vitos- ja kutosmutka, tämä vasuri, ja oikea ajetaan kolmosvaihteella. Ja tässä ei hirveästi jarrutella, vain pienellä kaasun nostolla saadaan mahdollisimman hyvä vauhti tälle pienelle suoranpätkälle, jonka jälkeen edessä on mutkat 7 ja 8, jotka ajetaan itse asiassa yhtenäisenä mutkana, ja tästä ulostulo jälleen äärimmäisen tärkeää, jotta saadaan mahdollisimman suurin nopeus tuonne seuraavan suoran päähän. Jarrutus tähän 9 mutkaan on varsin raju. Vauhti putoaa jälleen alle 100 kilometriin tunnissa, ja sen jälkeen kakkoselta vaihdetaan kolmosvaihteelle, jolla ajetaankin sitten nämä seuraavat mutkat. Pitkä oikea, ihan pieni suoranpätkä, ja sen jälkeen haetaan jo tähän mutkaan 11. Hyvä ajolinja, vaikea jarrutuspaikka, jonka jälkeen auto liuutetaan tuonne ulkolaitaan. Ja tullaan tähän vaikeaan jarrutukseen, joka avaa sitten tuonne takasuoralle. Tuossa auto usein lähtee varsin paljon luistelemaan, ja takasuoran alussa olevasta mutkasta on äärimmäisen tärkeää saada hyvä ulostulo, sillä tällä takasuoralla kiihdytetään sitten aina tuonne vitosvaihteelle saakka ja päästään jälleen sinne lähelle huippunopeuksia, kunnes tullaan sitten viimeiseen tähän hitaaseen kakkosella ajettavaan mutkaan ja lähdetään tuohon pääsuoralle. Jos kierros on mennyt mainiosti, Lamborghinilla kierrosaika on alle 2:12 tällä radalla. Malesiassa sää oli varsin tyypillinen. Ennen lauantain aika-ajoa rata-alueella satoi kaatamalla ja oli lähellä, ettei koko aika-ajoa jouduttu siirtämään. Aika-ajon alku mentiin märällä kelillä, mutta loppua kohden rata alkoi kuivua ja Eskelisen ajopari nosti kaksikon 8. ruutuun oman luokkansa 4. nopeimmalla ajalla. World Finalin aika-ajot on ajettu ja aika haastava oli. Vähän ennen sitä aika-ajoa tuli vettä mahdottomasti ja näytti jo, että ei päästä aloittaa aika-ajoa ollenkaan ajallaan. Aika-ajot alkoi ja mä ajoin siihen alkuun märkää rataa muutaman kierroksen ja kummankin kuski on pakko ajaa sitten, niin Dimi vähän nopeammana valittiin tuohon loppupäähän ajamaan ja rata näytti, että se rupeaa kuivumaan. Mekin vaihdettiin slickstä alle noin 10 minuuttia ennen aikaa jo loppua ja Dimi pääsi 2-3 nopeita kiekkaa ajamaan sitten slicksillä. Rata oli osittain ja kosteet, se aika haastavaa ja 40 autoa viivalla yhtä aikaa, niin paljon oli myöskin ohituksia hitaampia autoja yhtä aikaa liikkeelle, että aika haastava oli, mutta päästiin 8. ruutuun ja
siitä on ihan hyvä nyt lähteä sitten World Finaliin. World Finalin aikaa, jossa nähtiin kaiken kaikkiaan lähes 40 kuljettajaa, mutta neljä heistä oli jättäytynyt varsinaisesta startista pois teknisten ongelmien takia. Eli starttiin lähti kaiken kaikkiaan 34 autokuntaa. Paalupaikalle aika-ajossa ajoi Alberto Viberti, kakkoseksi japanilaiskaksikko Hushida ja Fuji. Kolmanteen ruutuun ylsivät Conway Ashimba, neljänteen Mirko Portolotti, viidenteen Sebastian Merkan Andrea Cecato kaksikko, sitten Jake Rattenbury kuudenteen ruutuun Piscopo Pavlovic, hieman yllättäen vasta seitsemännestä ruudusta ja kahdeksannesta ruudusta starttasivat Eskelin ja Engelbert. Ja tässä tuo startti, ja nähdään, että ensimmäisessä mutkassa on todellakin ahdasta, siellä numero 33 Mirko Portolotti ajautuu melkein ulos, ja hetkisen kuluttua sitten ajautuu itse asiassa Dimitri Engelbertin perään, ja Engelbert puolestaan törmää Yasuki Ushidan perään. Tuolla nähdään, että muutamasta autosta sitten tulee jonkin verran savua, joka johtui itse asiassa vain siitä, että renkaat olivat hiukkasen liian ahtaalla. Mutta huonointa oli tietenkin Mikko Eskelisen kannalta se, että yksi savuttavista autoista oli Dimitri Engelbertin. Ja Mikko Eskelisen autokunta, tässä nähdään, kuinka 7-7 pukkaa sen verran savua tuolta takapäästä, että Engelbert joutuu tulemaan varikolle suoraan ensimmäiseltä kierrokselta ja leikki jää kesken. Tuolla alussa oli todellakin hiukkasen liian ahdasta, ja katsotaan vielä tuosta onboardista, mitä oikein tapahtui. Engelbert ottaa ihan hyvän startin, kääntää tähän ensimmäiseen mutkaan, siinä on Ushida hänen edessään, ja sen jälkeen japanilaiskuljettaja jarruttaa sen verran äkäisesti, että Engelbert ei pysty sitä välttämään. Sen jälkeen siellä tulee vielä parinkin otteeseen itse asiassa Mirko Portolotti Engelbertiin ensin perään ja sitten kylkeen, ja sen jälkeen auto sai sitten niin paljon kipeää, että lopputulos on nähtävissä tässä. Mikko puistelee päätään. Kisa päättyy jo ensimmäiselle kierrokselle. Kilpailun lähestyessä puolta väliä tutut nimet olivat kärjessä. Viberti, Pavlovic, Di Folco, Venturini ja Amici olivat valloittaneet kärkipaikat, kun edessä oli jälleen pakolliset varikkopysähdykset. Varikkopysähdysten jälkeen nähtiin se, että myöskin Eduardo Piscopolla vauhti oli kohdillaan, ja näin Piscopo ajoi Vibertin kiinni, hiilosti pitkän aikaa Vibertin takakontissa ja pystyi lopulta ohittamaan hänet, kun 18 minuuttia oli kilpailua ajamatta. Muutama kierros tästä eteenpäin ja Vibertin perässä oli toinen uhkaaja Richard Antinucci. Antinuccilla kokemusta on niin pikkuformuloista kuin GT-autoistakin, ja täällä Sepangin radalla hän löysi varsin hyvän vauhdin ja pystyy lopulta ohittamaan Vibertin aivan kisan loppumetreillä, kun ajamatta oli enää muutama minuutti. Tässä vielä tuo hieno ohitus, viimeiseen mutkaan hyvä jarrutus, ja Antinucci nousee näin kisassa kakkoseksi. World Finalin ensimmäisen lähdön selkeän voittoon ajoi kuitenkin kaksikko Pavlovic Piscopo, kakkoseksi Richard Antinucci ja kolmanneksi Alberto Viberti. Pienoinen yllätys oli se, että alussa törmäillyt Mirko Portolotti jätettiin 13. Hienoinen ennakkosuosikki oli siis altavastaajan tilanteessa tässä vaiheessa, kun vielä toinen lähtö oli ajamatta. Ja totta kai suomalaisittain Mikko Eskeliselle tämä keskeytys oli aikamoinen pettymys kuitenkin tuosta edellisestä lähdöstä. Kaksikko Engelbert Eskelinen pystyi nappaamaan kolmossijan. Ensimmäinen kisa oli kyllä tosi karmea pettymys. Meidän kisa päättyi käytännössä toiseen mutkaan. Siinä oli limiotti hyvän lähön ja nousi parisia lähtösuoralla. Ja toisessa mutkassa oli vaan tosi hidas mutka ja hirveä ruuhka, ja siinä tuli osumia joka puolelta sitten, että se rikkoi meidän auton tuon etusplitterin ja Dimi oli pakko ottaa varikolle. Ja semmoinen vika, että ei me saa korjattua sitä, että oli pakko keskeyttää siihen ensimmäiseen kierroksen se ensimmäinen kisa. Tämähän tietää meille sitä, että toiseen lähtöön niin viimeinen lähtöruutu, kun ensimmäinen keskeyttäjä ollaan, että ei tule olemaan helppoa toisessa lähdössä.
Toiseen lähtöön järjestäydyttiin ensimmäisen lähdön maaliin tulojärjestyksen mukaisesti. Eduardo Piscopo ja Milos Pavlovic lähtivät paalupaikalta. Richard Antinucci lähti ruudusta 2, Alberto Viberti ruudusta 3 ja Gerhard Tveraser, Tomas Pivoda kaksikko ruudusta 4. Mikon tiimi oli päättänyt muuttaa taktiikkaa tähän toiseen lähtöön ja se tarkoitti sitä, että Eskelinen olikin tällä kertaa aloittavana kuljettajana. Tuo paikka ei ollut todellakaan helppo, koska autoja oli edessä aikamoinen määrä. Ensimmäisestä startista oli otettu oppia ja vaikka tässä toisessakin startissa tultiin pääsuoran koko leveydeltä ja taisteltiin hyvistä paikoista tuohon ensimmäiseen mutkaan, vastaavia kolareita ei nähty kuin ensimmäisessä lähdössä. Kaikkein parhaiten lähdössä onnistui Andrea Amici, joka nousi mustalla autollaan ruudusta 8 aina kilpailun kärkeen. Richard Antinucci pystyi pitämään tuon kakkospaikkansa, mutta Milos Pavlovic putosi paalupaikalta 3. Eskeliselle startti oli varsin hankala. Hän joutui väistelemään hitaampia tuossa pääsuoralla ja tässä nähdään vielä tuo ensimmäinen mutka, jossa on todella ahdasta, mutta Mikko viisaasti pystyy välttämään suuremmat riskit ja nousemaan itse asiassa tässä mutkissa jo ensimmäisen kilpakumppanien ohi. Kärjessä edettiin varsin sopuisasti ensimmäiset kierrokset Amiciin viedessä joukkoa. Mutta kun päästiin muutaman kierros eteenpäin, Pavlovic aloitti hyökkäyksen. Antinucci oli helisemässä punavalkoisella Lamborghinillaan ja lopulta Pavlovic löysi paikan, jossa hän pystyi Antinuccin ohittamaan ja nousemaan kilpailun kakkoseksi. Tämä oli tietenkin Piscopo Pavlovic kaksikon kannalta erinomainen asia. He voittivat ensimmäisen lähdön ja olivat nyt kiinni todella hyvissä pisteissä ja viemässä myöskin tämän World Finalin voiton. Eskelinen oli taaempana selvinnyt pahimmasta ruuhkasta ja aloitti tasaisen nousun. Tässä nähdään yksi hänen monista ohituksistaan. Rauhallisella ajolla Mikko pystyi nousemaan useita sijoja kohden oman luokkansa kärkeä. Kun kilpailua oli ajettu vähän reilu 10 minuuttia, nähtiin viikonlopun yksi hurjimmista onnettomuuksista. Tomas Pivodasta tuli matkustaja, kun hänen Lamborghininsa pyörähti katon kautta ympäri useampia kertoja. Ainut hyvä asia tässä onnettomuudessa oli se, että kuljettaja ei loukkaantunut tuossa pahasti, vaikka auto romuttui aivan täysin. Amici oli tuossa vaiheessa pystynyt kasvattamaan johtoaan 1,4 sekuntiin. Ja mielenkiintoiseksi tilanteen teki se, että Mirko Bortolotti oli tuolta takajoukoista noussut jo 5,2 sekunnin päähän. Eskelinen jatkoi tasaisen varmaa etenemistä ja kierros kierrokselta yhä useampia kilpakumppaneita jäi hänen taakseen. Tässä vaiheessa alkoi näyttää siltä, että nousu jopa palkintopallille olisi mahdollista. Kun kisan puoliväli alkoi lähestyä, tiivistyi myös taistelu ykköspaikasta. Milos Pavlovic oli pystynyt ajamaan Andrea Amicin eron kiinni ja tässä nähdään kuinka Pavlovic lähtee ohittamaan Amiciitä ja nousee ykköseksi. Kolmantena ollut Richard Antinucci ja neljäntenä ollut Mirko Bortolotti eivät myöskään olleet kaukana. Vain kierros ehdittiin menemään eteenpäin, kun Bortolotti oli jo ohittanut Antinuccin ja siirtynyt aivan Amicin kantaan. Samaan aikaan myöskin varikon portit olivat avautuneet, eli tuo pakollinen varikkopysähdys oli mahdollista tehdä tässä vaiheessa ja samalla kun Bortolotti lähti tekemään ohitusta, Amici kääntyi varikolle. Vain pieni hetki tästä eteenpäin ja myöskin Mikko Eskelinen kaarsi varikolle. Lamborghini Super Trofeo -kisoissa on ainakin kertaalleen käytävä tuolla varikolla ja tuo varikkokäyntiaika on käytännössä, kun kisaa on käyty 20 minuuttia ja varikkopysähdys on tehtävä 10 minuutin sisällä tuosta alkamisajankohdasta, eli viimeistään 20 minuuttia ennen kisan loppua. Tässä nähdään kuinka Eskelinen ja Engelbert tekevät kuljettajavaihdon. Auto tarkistetaan tuossa varikkokäynnillä päällisin puolin. Tankaaminen ja renkaanvaihto ei ole sallittua.
mutta jokaisen auton on oltava siis vähintään minuutti tuolla varikolla kertaalleen kisan aikana. Kun kaikki kärkiautot olivat tuon varikkokäynnin suorittaneet, Bortolotti nousi kisan kärkeen. Tässä vaiheessa autokunnan numero 3 kuljettajaksi oli vaihtunut Eduardo Piscopo, ja Piscopo teki varsin viisaasti. Hän ei lähtenyt kynsin hampain taistelemaan tuosta ykköspaikasta, koska heille oli tulossa tämän koko World Finalin voitto. Sitä vastoin Andrea Amici ja Jeroen Müll kävivät kovaa taistelua neljännestä sijasta, ja Müll pystyi lopulta ohittamaan Amicin, joka vielä muutama kierros aikaisemmin oli kisan kärjessä. Korkea kuumuus alkoi verottaa myös kuljettajien voimia, eikä tuon ohituksen jälkeen kärjen järjestyksessä enää suuria muutoksia nähty. Bortolotti, Piscopo, Antinucci, Müll ja Amici ajoivat tasaisin välein. Autojen sisältä mitattiin viikonlopun aikana jopa 80 asteen lämpötila, ja sen seurauksena useita kuljettajia joutui itse asiassa tiputukseen lähtöjen jälkeen. Kakkoslähdönnä voittajaksi ajoi Mirko Bortolotti, mutta erot eivät todellakaan olleet suuret. Eduardo Piscopo oli kakkonen, Richard Antinucci kolmas, eikä Jeroen Müllkään jäänyt tuosta palkintopallisijasta hirveän kauaksi. Parasta oli kuitenkin Dimitri Enjalbertin suoritus viimeisten kierrosten aikana. Hän nimittäin pystyi nostamaan autokuntansa lopulta luokka kakkoseksi, ja se oli itse asiassa tämän kaksikon kauden paras suoritus. Tässä vielä kertauksena toisen lähdön tulokset. Mirko Bortolotti kakkoslähdön nopein, mutta World Finalin paras pro-luokassa oli Eduardo Piscopo, Milos Pavlovic, jotka ensimmäisestä lähdöstä ottivat siis voitoja tässä toisessa lähdössä kakkosia. Richard Antinucci myöskin erinomainen viikonloppu hänelle tästä toisestakin lähdöstä palkintopalli sija. Sen verran kova kisa tämä oli Bortolottillekin, että hän ei pystynyt tuota ykköspalkintoaan noutamaan tästä toisesta lähdöstä, vaan oli itse asiassa myöskin nesteytettävänä kisan jälkeen. Seuraavalta tulossivulta löytyy suomalaisittain mieluisaa luettavaa. Kauden viimeiseen osakilpailuun osui sitten Mikko Eskelisen ja Dimitri Enjalbertin paras kisa. He oman luokkansa kakkosia. Syystäkin Eskelinen oli tyytyväinen mies kisan jälkeen. Toinen lähtö ja kauden viimeinen kisa ajettu podiumilla kakkosia. Älyttömän hyvä homma. En kyllä uskonut tänä aamuna, kun eka kisa oli ajettu, että voidaan takarivistä nousta edes podiumille ollenkaan ja vielä toinen ruutu. Tätä kakkosia siellä, niin kyllä tosi mainio juttu. Itse kun lähdin sieltä takarivistä, niin aika haastava oli lähtö, kun autoja meni sinne tänne ja tuonne. Ja piti vähän koittaa mennäkin ja väkisin puski eteenpäin, mutta varoin välttää virheitä, ettei tule kolareita. Ja sain noustua aika monta sijaa siinä ja kuskin vaiheessa Dimi hyppäsi autoon. Ja Dimi veti taas tosi rajusti ja teki hyvää työtä. Maalissa oltiin toisena. Vielä viimeisellä kierroksella hän ohitti yhden meidän luokan auton. Uskomaton suoritus, että takarivistä niin pystytään ajamaan podiumille. Tässä vielä luokittain yhdistetyt pisteet World Finalista. Jake Rattenbury otti selkeän voiton Amateur Cupissa. Simone Pellegrinelli oli kakkonen ja Shota Abgatsava kolmas. Rattenburylla erinomainen viikonloppu. Hän otti myöskin tuolta Euroopan sarjasta hyvän pistesaaliin. Pro-Am-luokassa sitä vastoin pisteerot olivat varsin pieniä. Suoritukset menivät eri lähtöjen välillä sen verran ristiin. Kevin Conway ja Lawson Aschenbach olivat loppujen lopuksi ykkösiä, mutta tasapisteissä olivat Gerhard Feraser ja Thomas Pivoda. Ja Mikael Krachev, Mikko Eskelinen ja Dimitri Enjalbert loppujen lopuksi tässä World Finalissa nappasivat jaetun kolmannen sijan. Ja Pro-Am-luokassa Eduardo Piscopo, Milos Pavlovic ykkösiä, Richard Antinucci kakkonen ja Mirko Bortolotti hyvän kakkoslähdön ansiosta nousi loppujen lopuksi kolmanneksi. Kausi 2014 on nyt takana Lamborghini Supertrofeossa. Sepangin viikonlopun aikana Mikko Eskelinen kävi kokeilemassa jo kenties tulevaa työkaluaan eli Lamborghini Huracania.
joka oli ensi esittelyssä. Sepangin osakilpailuviikon loppu oli kruunaus hienolle ja tapahtumarikkaalle kaudelle. Nyt on aika palata vielä hetkeksi menneen kauden tapahtumiin uudelle upealle kilparadalle. Näiden kuvien myötä kiitos tästä vuodesta. Yhteistyössä Rajala Pro Shop. Klikkaa plus.fi.